Hei, olen Nikke Lainapeitteeltä. Lainapeite tarjoaa yli 65 vuoden kokemuksella laajan valikoiman eri kokoisia ja eri materiaaleista valmistettuja peitteitä erilaisiin käyttötarkoituksiin suoraan varastostamme, sekä vuokralle että ostettavaksi. Riippumatta siitä, tarvitsetko suuren, painavan ja vahvan peitteen vaativiin olosuhteisiin tai pienemmän, kevyemmän ja helposti käsiteltävän peitteen, saat meiltä varmasti sinulle sopivan ratkaisun. Toimitusaikamme varastoltamme on 1-2 arkipäivää. Verkkokaupastamme löydät jopa yli 100 neliön kokoisia peitteitä. Valikoimaamme kuuluvat myös työteltat, lumikassit, eristepeitteet, roudansulatusmatot, telinepeitteet, poistopeitteet sekä peitepalat. Muista, mitä painavampi peite, sen laadukkaampi ja kestävämpi se on. Ota yhteyttä. Autamme mielellämme sinua löytämään parhaimman ja kustannustehokkaamman ratkaisun juuri sinun tarpeesi.